ylihärmälaiset! Hiljaa rivissä! Miksei mekin laula? Koittakaa nyt olla pulisematta. Laulut komennethan sitten eriksensä! Jussi, katso nyt tarkkaa, minkälainen levy mulla on kaulas. Mutta tunnet sitten, jos musta tuloo päätöömies. Kyllä mä Ylli sun tunnen. Mistä sä mut tunnet, jos ei mulla oo päätä? Hajusta. Jos sä Paavon perään saisit siellä katsotuksen. Kyllä mä yritän. Jos siellä kukaan toisensa perään kerkiää katsoa. En tässä tiedä, mitä tässä nyt tuloa. Päästävät pois. Marttipussi alahalla! Mihin mies näin rumala ilmalla menee? Kyllä, tänne sellainen varma tieto tuli. Mutta meidän Matti olisi heti ensimmäisenä päivänä tappanut 30 ryssää. Puuko? En mä oo kyllä kuullut mitään. No sehän on kumma. Tuumaakaan ei jätetä tappelematta! 3 kertainen eläköön huuto. Isänmaalle, Suomen armeijalle ja ylipäällikkö Mannerheimille. Eläköön! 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 Vaihdamme kuulovartijaa. Niitä katso ketä ammut. Mulla on joka luoris Hyssän nimi päällä.